hyvää perjantaita ja 13. päivää. Eikö se ole niin kuin jonkun taikauskon mukaan epäonen päivä? No, siitä en tiedä. En ole taikauskonen, mutta kieltämättä tämä päivä on sisältänyt kaiken näköisiä erinäisiä kommervenkkejä, mutta en nyt tiedä, onko se nyt niin tavallisista poikkeavaa. Mutta joka tapauksessa. Nyt olisi matka tuonne korkeiseen rakennukseen, eli vesitornin katolle. Sinne on tulossa jo muutama mielenkiintoinen vierailija, niin olen menossa nyt sinne heitä tapaamaan. Tai todennäköisesti on etuajassa ja ensimmäisenä paikalla, mutta eipä sen väliä odotellaan. Tosiaan töistä tulin kotiin ja kerkesin shortsit vaihtaa ja nyt on matka kohti meetingiä. Katsotaanhan kohta, ketä sinne paikalle ilmaantuu. Joo, pikkusen kerkesi aurinko mennä pilveen, mutta viimeinkin nuo vieraatkin tuli. Otetaan kuvia ihan lukujärjestyksessä. Muolimman Navan viereltä Kalakukkokaupungista munansaannosten, ei kun sananmuunnosten erikoismies Kuopion Make. Ja sokerina pohjalla Mikkelin lahja YouTubeen, eikö se niin mennyt, niin joo, kyllä. Iltapala mies. Kyllä. Morjesta vaan. Moi. Tere tulemasta Varkauteen. Kiitti. Ihan mukava nähdä tälleen livenäkin. Näin on. Mitkäs on fiilikset? Ihan hyvät. Hyvät on tunnelmat. Vähän oli liikennettä vitostiellä. Aika paljonkin. Perjantai ruuhka-aika alkaa niin, olla jo. Aivan. Kyllä. Se on Jutolan viestit siellä Tuopiossa. Niin ne on siellä, joo. Aha, niin. No se varmaan vetää porukkaa entistä enemmän tuonne tien päälle. Joo. Sitten. Kyllä. Sappikin piti jonnekin tuonne, jotta... Joo, tässä ei itse asiassa tarvitse olla kuin 4 vieras vaikka, jos mä oikein katson, vai 3 tossa. Vähän niin köyhästi on, mutta hyvä kun löysitte perille. Kyllä, näin tein. Tai no eihän tää teidän eka kerta täällä ole, tähän tuo pyörinyt ennenkin täällä näin. Jep. Kyllä. Muutaman kerran ennenkin. Kyllä. Eihän siinä. Tämmöiset kaverit tuli ja jatketaan myö turinointia. Niin... Arvi kuin Vanhajoen piessi. Niin joo, Vanhajoen Hämäläistähän me oteltiin kans tänne, mutta miehelle tuli terveydellisiä esteitä, jos näin oikein ymmärsin. Niin, Terveisiä. Terveisiä vaan täältä. Vielä sitä ollaan. Täältä näin. Huipulla. Ainakin 50 metrin korkeudessa vissiin. Ainakin varmaan huipulla. Niin. Ja olikohan 1 000 000 litraa vettä tuolla persiin alla, että... Joo. Siellä on muuten melko se synkkä pilvi. Joo, siellä muuten ukostaa. Sieltä kuuluu jyrinää. Onko äsken. Näin? Salamajakin näkyy, että... Elä, ajaa. Saa nähdä, saadaanko sadettakin niistä kohta. Okei. Ei ja siinä. Nautitaan nyt perjantaista. Ei oo pöydällä vielä, jotta tästä puuttuu jotain. Pitää lähteä hakemaan, kun suuta kuivaa niin vimmatusta. No, mutta ihan kämpikä, tässä on. Ihan alkoholitonta tuotetta kylläkin niin. Tällä kertaa. Kossu. Turistikuvat. Limpatit on juotu. Juu, kyllä. Täällä olisi live-musiikkiakin näköjään tullut kohta. Niin. Täällä on kaapit heille. Näin on. Hei, yskis pausa. Nyt lähti swappi liikenteeseen. Joo, kyllä. Mikäs myö kudilmailla? Siinä on kuski. Kurjasta. Toinen on takapenkillä. Joo, kotiajan. Minä sain kunnia olla tässä kartturin paikalla. Joo. Tunnopa siellä. Ei tule kettä. Minnekäs tässä mentäs? Mennäisittekö te sitä syömistä? Kellohan on jo 5 kohta, niin kyllä sitä ehkä syödä voisi kohta. Tai jos pienen lenkki ensin heitettäisiin. 16.50. Joo, pikku lenkki tehdään, niin sit syödään. No mitkä sun kähärillä tunnelmat? Se pientä. Tunnelmat on ihan jees. Ei mitään. Mennään tuolle niinku asemalla. Viikonloppufiilikset, vaikka ihan tässä selvinpäin ollaankin, niin siitä huolimatta. Niin just, kyllä. Oikein mukava. Ihan kännissä ollaan kaikki. Kuski varsinkin jo. Joo. Hirmuset. Ei Make, vaihdetaanpas kuskia. Vaihdetaanpas maskia. No ei. Joo, ei. No, tosiaan kyllä ollaan kaikki ihan... Vesilinjalla on vesilinjalla. Kyllä. Joo. Mikäs tästä nyt mennään? Onko liiterissä porukkaa? Tulee
on onko näillä kolmiot? On. Lähdetään tuonne. Ajetaan vaikka... Minä tiedän, käyvän siellä Satakunnan kadulla kiihentymässä, niin ajetaan sieltä tehtaan ohi. Täälläkin on paljon liikennettä, ei täällä normaalisti näin paljon ole, mutta tuo Vekaravarkaus viikonloppu tekee. Aivan. Tekee kyllä yllättävän paljon tänne tulee ihan muualtakin Suomesta. Niin... Minkä merkki se Quicksilver on nuo sinun lasit? Joo, nämä on tilattu tuolta Lensway tuolta verkkokaupasta. Ah, okei. Okay. On noillekin vaihtu paljon, niin voidaan heitä on muuten, mukava. Hintaero oli, kun mä aikana ostin tuota kivijalkaliikkeestä paikallisesta optikosta, niin lasit, niin ne oli päälle 400 euroa maksanut, että oliko se nyt vasempaan silmään piti tehdä joku erikoislinssihio, että tuota, se nosti hintaa ja muuta, niin no ei mitään, minä sitten kuulin tuosta nettikaupasta, niin hommasin lasit, niin pikkusen yli 100 sittenkin ehkä linssit ja sangat, että on siinä vähän eroa. Että tuokaista, jos mennään suuhun. Joo. Okei. Okay. Siinä on se. Tuo Rallanle, Rellun tepoili, joo. No niin. Siellä on tepoili kuin sittari. City Market. Ja vieläköhän siellä on se musta pörssi? Musta pörssi ei ole enää, se otti ja lopetti. Muistaakseni omistaja jäi eläkkeelle, jos en ihan väärin muista. Okei. Okay. Minkähän takia tielläkin Euromarketti lopetti, eikä se onko niitä missään Suomessa enää? En tiedä, ei varmaan oo. Sillä ei toiminut vili. Joo. Kaikki ei muista sitä. Säästää sähköä. No niin, tekkö. A-Market. City-Market ja A-Market. Sieltä saa sitä kuuluisaa raikasta ja ravitsevaa. Näin just. Mustaa! Ja mustaa! Niin just terveisiä Patelle, jos sattut kahtua. Terveisiä. Voidaan jatkaa! Mitä vittua tiellä tapahtuu? Täällä ei osata ajaa, hei. Vittu vihjeet valot, niin eivät aja. Taas tämä itse. Se on semmonen, se ei oikein meinaa pysyä. Pojuu vähän kovana lähti ohittelemaan, niin... Mersulla. Mursu. Ai, onni on olla ilmastointi. Se on. Tämmöisellä kelillä se on todellakin poikaa. On joo. Sitten mä en milkutta käänty tuohon takaisin. Mulla ei oo autossa ilmastointia, se on kyllä... Yhtä tuskaa kyllä se on todella, jos lähdet vaikka pitkälle matkalle, niin huhhuh. Kyllä. Tai kyllä nyt vielä itellä menee, mutta tuo... Lapset tietysti on vähän kärsimättömämpiä vielä, niin... Niin, mutta... Ei no siellä taas! Ei juman kautta mitenkään nää ajelee. Elevisiä sankajeita. Niin, meitä on monen juna. On, ja moni on jäänyt asemallekin kaiken. Niin, parhaimmillaan juna alle. Niin, niin no sinnekin. Se on kyllä valitettava homma se. Aika murakkaa pilveä tuolla on. On kyllä. Tai sit se vaan näyttää, kun selän takana aurinko paistaa vähän niinku... Kontrastia. Vähän sitä. Pirtin pilta. Tää kamera ei kyllä näytä niitä niin tummana. Niin, Asko hei. Terro. Minäpäs näytän. Tuo rakennus, tämä, joo. Tämä. Joo. Tässä oli ennen se Next Steppi. Okei. Okay. Nekkari oli, joo. Sehän on nyt siinä Alströmmin kadulla. Itse asiassa ajetaan se ohi kohta, kun mennään sinne. Ja ihan alkuhan Nekkari oli tuossa torin varressa. Tai torilla. Okay. Siinä missä on tää Jet One nyt. Ja Harris. Ja Harrisoni. Niin. Ja Harrisoni. Sorry, Hani. Sorry, Hani, kyllä. Kyllä. Mikäs siinä on museo tuossa vasemmalla? Tuolla jaetaan oikeutta. Ja no tuossa niin. On museo. Niin vasemmalla näkyy museo. No se museovirasto. Tai... Siinä on museo. No niin. Siellä on kaupungintalo. Onko se just kyllä. Tämä? On joo. Ja uimahalli. Missäs? Tuossako se on? Kyllä. No se vaan tuli sieltä. No ei! Taidatte olla semmonen sarjassamme aggressiivinen kuski. Mahdollisesti. Mielipiteiltä. Tai sit semmonen kiireinen. Kantaa ottava kuljettaja. Mielipiteitä löytyy. Niin. Se on hyvä. Ai sammeli kun tää onkaa tähän. Jaha, siinä oli kiinalainen. Joo, ei oo tullut tuolla käytyä syömässä. Okei. Okay. Joo, siinä on herttu. Kesmartti. Oikealla. Vaihtostore. Terveystuotekauppa. Onpas kauppakatu hiljentynyt. Eilen tää oli ihan täynnä porukkaa, kun oli kesäkatu. Harmi, kun ei tullut silloin kameraa mukaan. En oo ikinä ennen nähnyt niin paljon populaa tällä kadulla. No joo. Tuolla on se konttiravintola, mikä tuli. Niin se on tuolla, joo. Siitähän oli hirveästi. Tässä on hyvä tää Kiinakeittiö. Oho.
Niin tämä tässä, joo, aivan. Joo, siellä on tullut käytöä monesti. Saa isot annokset ja... Entäs tää Montorio? Ihan ok paikka. Muutaman kerran on tullut siitäkin pizzahöyttöä. Skiivaksi menne. Siinä on se entinen... Siinä on tommonen pikkunen auto. Entinen euromarketti tuossa. Niin on. Eikö siinä H&M ja... Joo, siinä on Seppälä, H&M ja Kap-Ahl. Mitenkö se lausutaankaan? Kap-Ahl, niin. Jotenkin silleen. Me lähdetään nyt sinne. Hei, Ninnille. Tullaanko tuolta? Ja tuossahan on se sitten tuo, mikä se on se? Iskenderi. Joo, se on kans ihan. Mitähän tuossa? Onko tässä joku tori? Tässä on eri torikahviloita. Muutama kahvilan pitää jo aina. Aamulla aukaisevat ja jonnekin iltapäivälle. Eikös muuten kohta jossain täällä nävyssä palannut talo, vai tuleeko se tuonne alemmas? Ai vitsi, se jäi tähän kortteliin justiin. No ei siinä kyllä paljon, kun katossa on pressut laitettu päälle, ettei siinä ulkoisesti näy paljon. Okei. Okay. Mikä ei sitä turhaankaan ja... Ei ole kuvauksellinen kohde. Aivan. Miten me nyt syömään, koska hemmetin monen nälkä. Joo. Nälkä. Kyllä on. Kyllä. Tää on ollut ihan... Paljonko tässä on nopea rajoitus? 40. Mukava cruisingi, pikkuinen. Eikö muuten kähäri aika tasaa kyyti tässä autossa? On, on, kyllä. Sinä ajat. No niinhän minä ajan, hyvin sanottu. Mm-hmm. Tossa tulee kohta tuolla, aikun töyssyjä, kun tässä vähän saman tapaan, mulla oli aikanaan Xantia. Siinä kun ne kaasu, tai ne hydraalijouset, mitkä ne on, niin joku, se antoi vielä tasaista kyytiä kans. Okei, okay. No niin. Tässä onkin tämmönen. Joo, tässä on koulu. Kouluja tässä no niin. Näin. Kuoppakankan koulu vissi. Kyllä joo, ja lukio on tossa. Ja lukio. Tuolla tulee kohta toinen töyssy ja tuollahan se grilli ja vähän näkyy suoraan eessä. Ja sitä ennen on kolmas töyssy. No siinä niin. On vielä kolmas töyssy. Oh. Niin näkyykin. Hyvä. No niin. Jos kova tulee, niin ei oikein hyvä autolle tee semmoinen. Ei, kyllä iskarit kiittää. Näin on. Missä siinä on vielä kolmas töyssy? Tuossa suojatien kohdalla on se töyssy. Se on tuolla joo. Tossa näkyy. Sepä ei koske meitä, koska ajamme tänne. Hehehehe. Nyt on kolmas töissä. Näin se menee. Joo. Jaha, nyt tultiin on... kisagrillille. Jaha, siellä on hevoskuljetusvaunu. Kyllä. En hästen pääse miehet syömään. Minä tyydyn kahtelemaan kuolaamaan niinku vierillä. No niin. Katellaan kohta mitä. Minkälaista settiä sitä on tulossa. Yes. No niin. Mitäs sillä miehiltä löytyy? Makkara kebab. No isot niin. Ranskalaiset. Isot ranskalaiset. Ja en sitä minäkään kumminkaan malttunut no pelkästään. Tämmönen juoma. Päälle kuolata. Ja sama mullakin. Mikä se on? Persikka twist. Joo, tätä joo. Oli muuten vesitornillakin. Enpä tullut ennen maasta. Tässä on tuota hedelmälihoa täällä mehu, tai täällä limpparin seassa. Mm-hmm. Mä nimittäin eilen tein testin ja on muuten hyvää. Mm-hmm. Joo, ja mulla oli tosiaan lihapiirakkoja kaikille maustelle. Ja positiivinen yllätys oli. Täältä paikasta saa tuoretta valkosipulia ihan ilman erillishintaa. Tää on harvinaista. Aha. Nimittäin tuolla Päiviöntorin grillillä sitä pitäisi maksaa ekstra. Paljonko? Olisiko se 50 senttiä vai euro? Oho. Siinä on kyllä hinnat kohdilla, mutta hyvät on kyllä ruokki. Mutta tää on oikein jees. 3,80 oli hintaa. Tommonen on siis paikka KGP. No, onko annokset maullaan? 5/5 toimii. Maistelen vähän vielä. Se on vähän... Joutuu niin läheltä kuvaamaan, ei mahu oikein molemmat kaverit yhtä aikaa. Mutta... Siinä on näköjään makkaralastujakin. Mm-hmm. Joo, ihan mielenkiintoinen. Makkaraketap. Ilmeisesti toimii. Todella toimii. On niin hyvää. Noniin. Kyllä se vörkkii. Kyllä. Entäpä tuolle arvosana? No, kyllä täytyy sanoa, että ilman valkosipulia on taas semmonen 3,5/5, mutta kyllä tuo valkosipuli nostaa ihan täyteen vitossa, että on oikein bueno. Tuoren valkosipuli toimii aina. Mm. Mäkin olen ennen tässä jo käynyt ja saman viime sanoitin, niin kyllä tämä toimii 5/5. No niin. Kovin ollaan yksimielisiä tästä paikan anneista. Niin ei mitään. Jatketaan ruokailua. Otapas vielä makutesti siitä limonaadista. Löytyykö hedelmälihaa ja pohjassa näkyy, kato. Pohjassa sitä ehkä vähän näkyy. No joo.
On sitä ainakin siellä. On, on tässä kyllä raikas hyvä persikkainen maku ja siinä näkyy tuoteseloste siitä. No niin, katsotaan mitä se pitää. Pitää sisällä. Oho, siellä oli Suomea. Persikan makuinen virvoitusjuoma, vesisokeri, mehu, appelsiini ja persikka. Joo, kyllä. Oikein hyvä. Mitä sulla on kädessä? Hyvin näkyy uppova. Oho, mitä ihmettä? Tästä varmaan tuli kato. Tää rinnautoni. Oho, upsis. Pikkuvikoja. Kato, että mitä tehty näin sinulle. Saa tää vitos, tää on hyvää. Noniin. Jees. Mutta eiköhän jatketa syömistä. Näin teemme. Ettei ruokapaisen jääty. Hei. Hei podei. No niin, IP-mies ja Kuopion make lähti Kuopioon päin ja minä tulin vielä Prismalla pyörähtämään ennen kotimatkaa pikkusen ruokaa ostamassa, kello pyörähti tuon verran, kyllä siinä reilu pari tuntia mä niinku kuulumisia vaiheltiin ja tosiaan mukava oli herroja nähdä, että ei ole aiemmin tullut livenä nähtyä ja uusi kokemus oli itselle sekin, että ylipäänsä ketään näitä tubettajia tapaa ihan liveenä, oikein miellyttävä kokemus oli. Ja kiitoksia muuten tääkin videon välityksellä vielä näistä. Pari pakettia sain tämmösiä tulijaisina ja näistähän tulee tietenkin sitten testivideoa. Ehkä aika piakkoinkin katsotaan, mutta nyt minä lähden kotiin, siellä alkaa jalkapallokin valiokko jo menossa. Lähden uppimaan tätä videoa ja niin edespäin. Niin ei muuta kuin tämän viikon videon myötä, niin oikein hyvää viikonloppua kaikille ja palataan taas.